Vahtoava detox-kasvonaamio on hauska tapa syväpuhdistaa ja kosteuttaa ihoa. Tämä palauttaa luonnollisen hehkun kasvojen iholle ja tässä on aha-happoja, mitkä kevyesti kuorii ihoa samalla. Täällä on sitten sellaista pehmeitä vahtoa, mikä hoitaa sitä ihoa ja se kihelmöi siellä iholla tosi jännästi. Ennen naamion käyttöä puhdistetaan kasvot huolellisesti. Sen jälkeen hierotaan tätä pussia kevyesti tästä päältä, jotta toi vahto aktivoituu täällä naamiossa. Avataan pussi, täällä on sivussa tämmönen helppo kohta, millä saa repästyä tämän pussin auki. Ja otetaan naamio täältä sisältä pois. Tässä on tää itse naamio sekä myös semmonen suojaverkko. Niin taitellaan tää naamio auki ja sitten poistetaan toi suojaverkko tästä naamiosta. Tää verkko lähtee tästä tosi helposti pois. Sitten asetellaan naamio vaan kasvoja vasten. Varotaan silmän ympärysihoa, ettei tätä mene kauheasti siihen. Ja sitten vähän asetellaan sitä täältä, jotta tää tulee tänne ihan joka paikkaan. Ja annetaan naamio vaikuttaa 5-10 minuuttia. Vaikutusajan jälkeen otetaan naamio hellävaraisesti pois kasvoilta. Ja hierotaan täällä kasvoilla tää ylimääräinen vaahto, niin että se saa oikein kunnolla vaikuttaa täällä kasvoissa. Ja sen jälkeen huhdellaan kasvot lämpöisellä vedellä. Naamion käytön jälkeen kasvot tuntuu ihanan raikkailta, kirkkailta ja puhtailta. Käytän naamiota kerran viikossa ja tästä voidaan sitten jatkaa omaa ihonhoitorutiinia.